Tervehdys. Tässä EU:n metsästrategiaa odotellessa on hyvä todeta, että vihreät ovat aktivoituneet kuntavaalitappion jälkeen. Ja tietysti se hyvä kysymys politiikassa aina on, että kannattaisiko aktivoitua ennen vaaleja vai vasta niiden mentyä. Mutta poliittisen pelisilmän ja ajoituksen pisteet voi antaa myöskin EU-komissiolle, sillä olisiko kukaan voinut oivallisempaa hetkeä ilmastopaketin julkistamiseen löytää kuin sen, kun Suomi kärvistelee helteissä ja Saksa hukkuu sateisiin. Siinä kohden EU on kyllä, tai komissio on osunut aika lailla kohdilleen. Jos tuosta ilmastopaketista nyt jotain on jäänyt mieleen, niin päällimmäinen uutinen näytti olevan se, että polttomoottoreista luovutaan vuoteen 2035 mennessä ja eipä niitä kukaan varmaan kaipaamaan jää, mutta vesijäteistä voisi kyllä aloittaa. Noin muutenhan täällä Helsingin keskustassa on meno sellaista, että näitä sähköpotkulautoja eli skuutteja, ne leviävät jalkakäytävällä nopeammin kuin Delta-variantti konsanaan. Valitettavasti siihen ei tämä EU:n ilmastopaketti vielä puraise, että täytyy siihen jotain muita konsteja keksiä. Viime viikolla täällä Korkki-TV:ssä kyseltiin, että bilettävätkö tuolla kesäyössä ihan väärät tyypit. Ja kysymys on kyllä ajankohtainen myös tällä viikolla, kun THL:kin jo varoittelee, että sosiaalisesti aktiiviset nuoret ovat nyt uusien tartuntojen kohteena. Ja kun noita tilastoja katselee vähän tarkemmin, niin tämän viikon tartunnoista ikäryhmässä 15-24-vuotiaat on melkein puolet, eli 44%. Eli ei tämä nyt ihan järkevältä puuhalta näytä noin rokotusten etenemiseenkin verrattuna. Helsingin Uudenmaan sairaanhoitopiirin alueelle on jonkunmoinen tartuntarypäs kehkeytynyt Hangon rekatasta ja nuorisolaiset kysyvätkin jo, että onko se purjehduskilpailu pakko järjestää samaan aikaan niiden bileiden kanssa. Lopun aikojen lähestymisestä kertoo sekin, että kaupoista alkaa nyt loppua kivennäisvesi. Kun vielä vuosi sitten tyydyttiin hamstraamaan vessapaperia, niin nyt on sitten vesivuorossa ja tunnetusti molemmathan ovat hyödykkeitä, jotka Suomesta eivät tiettävästi ihan heti lopu, mutta kyllä ne hamstrauksen kohteeksi näköjään silti kelpaavat. No ei se mitään, lopuksi kulttuuria. Tamperelainen laulu- ja soitinyhtye Popeda aikoo vastata markkinoiden kysyntään. Jo ensi viikolla Popeda ottaa repertuaariinsa eli ohjelmistoonsa markkinoiden toiveita vastaavan uuden kesähitin. On lyhyt ja viileä kesä, ja mä aion elää sen.